Kello on 3 iltapäivällä. 3-4 metriä sekunnissa. Ensimmäinen päivä viikkoihin, että ei olla jossain 6 tai 7 tai 8 metrissä. Ja itse asiassa tuuli nousee taas luonnollisesti. Mä oon tehnyt lähtöä nyt aika tarkkaan 3 tuntia. Tavaroiden pakkaamiseen meni jotain ja sit soi puhelimiin ja sit tuli muuten vaan niin hiki, että oli pakko pitää paussia. Tää rannasta poistuminen taas söi niinku kohtuullisen paljon jaksamista viittymistä. Ja tämän kesän ensimmäinen kalasääksi eli sääski. Ei kun siis sääksi eli kalasääski, niin se meni. On nyt sitten bongattu. Merikotka puuttuu. Tarvitsisi mennä varmaan syvemmällä saaristoon. Mulla oli lähtiessä ongelmana taas kerran niin täydellinen käsien voimattomuus. Ja sit noi olkapäät rupes kiusaamaan saman tien. Mä en mä vedin 10-20 melanvetoa ja sen jälkeen joutuis nostamaan melan poikittaa ja antaa käsien levätä. Sitten taas jatko. Vauhti se ensimmäinen taival siihen paussikohtaan. Mahdoinkohan tulla niukin naukin 4. Ja mä oon tullut ehkä 4,5. En mä tiedä mikä noit mun käsiäni vaivaa tällä hetkellä. Olkapäin molemmissa olkapäissä toi eteenpäin oleva osa. Se kiusaa joka päivä. Se on itse asiassa ollut suurin syy, minkä takia mä en ole lähtenyt melomaan. Mä en tiedä missä se tulee, onko mulla huono sänky vai pitäisikö vaan yksinkertaisesti liikkua enemmän vai tuleeko se siitä kajakiriuhtamisesta ylös sitä penkkaa, että pääsee takas kotiin. Joku niitä kiusaa. Mut toisaalta sitten taas, nyt kun rupeaa tulemaan pian 2 tuntia täyteen melontaa, niin kädet kestää koko ajan enemmän ja enemmän. Et se voi olla tietysti ihan vaan liikkumattomuutta. Ei toi varmaan näy kamerassa. Iisolin leijailee tossa, väsyttelee. Tiedätkö mikä toi on? Kyllä. Se on tämän kesän ensimmäinen merikotka. Näinkohan toi on kakara. Tässä nyt niin hirvittävän pitkä matka sinne on kuitenkaan. Haikkala. Siitä melkein löysin kalaa. Vaaleenokka on ne silloin kakara. Ei sitten. Minä lähden tonne venerantaan. Se niin pitkä matka
ruovikkoa, kaislikkoa. Mä haluan pitää nyt sit kiinni nykyään siitä meikäläisen rytmityksestä tuntia. Sitten sen jälkeen jonkunnäköinen paussi. Jos mä en maihin päästä tosta. Kai ton lintutornin nimi on ihan vaan Paimiolahden lintutorni, en minä tiedä. Mut se on ton venesataman vieressä. Niin. Jos mä en sen kupeelta pääs maihin, niin sit mä teen semmosen istuvan paussin. Mä en lähde. Kun sit toinen paikka nousta maihin, niin on tosiaan se venelaskupaikka ja se on pelkkää betonia kaikki. Mulla on ihan riittävän paljon naarmuja jo veneen pohjassa. Kun tää tuuli jättää nyt vähän liian hyvä. Onkohan syvää tässä on. Kohta siellä vielä. Polveasti. Rannaspolveasti. 2 metriä rannasta, niin vähintään metri, koska ei ole ottanut pohjaan kiinni. Tällaista mä haluan. Noin. Nyt on sitten ajatuksena jatkaa kilometrin verran tota rantaa. Sieltä tulee sitten ensimmäinen semmoinen kohta, mikä näyttää rantautumiskelpoiselta. Jos ei se ole, niin sit mä tulen joko omiin jälkiäni takaisinpäin. No, sit se meikäläisen ruokapaussi tapahtuu siellä Pahuksen venerannassa. No ei siinäkään kyllä mitään kivaa ole. Tai sit mä menen vaan ihan periaatteessa tosta Lahden ylittä ja tulee vastarantaa takaisin, mutta se on ollut samanlaista ruovikkoa. Nimittäin tosiaan tää Paimiolahti niin kuin rannolta suojeltu. Natura 2000 aluetta. Tai alun perin vanhempaa kuin Natura 2000. Mut pointti on kuitenkin se, että liikkuu saa luontoa ei saa tuhota. Eikä lintuja mielellään häiritä. Häirittikö mä sitä kalakotkaa? Eiku merikotkaa? Kalakotka. Niin on, itse asiassa sitä on vissiin joskus kalakotkaksi sanottu. Oho. Ei ole kohta kilometri ylitte siitä mitä suunnittelin. On mökkei täynnä. Menen tonne seuraavaan kärkeen ja katon, että jos menisi ylittä, tuolla on yksi pieni saari, mutta se näyttää kyllä sit niin olevan ruovikon ympäröimä, ettei mitään määrä. Se on matkan päässä 100 metriä. Minä en ole pitkällä. Ja vedessä mä en edelleenkään osaa arvioida matkoja. Näyttää kajakilta. Vois vaikka tietää, että pääseekö tuohon saareen. Siinähän sitä taas vartti hukkaantui. Sainpahan semmosen kellovan paussin jutellessani tyhjän päiväsyyksiin. Sillä melojalla oli nätti vanha Avalon. Vanha. Yli täysikäisyyden monellakin tapaa laskettuna. Mut nättihän se oli. Valkoinen. Hyvin pyöreä rakenteinen. Mut. Saa edestä. Mitä tässä nyt olisi matkaa? Muutama 100 metriä varmaan. Semmonen pieni saari. Käyn vilkaisemassa, että josko sinne pääsisi pitämään paussi. Jos ei sitten sieltäkään löydy mitään, niin sitten mä varmaan käännyn takaisin. Mä nimittäin rupean olemaan nyt
ymmärtääkseni muistini mukaan hyvin lähellä sitä paikkaa, että Paimionlahti loppuu. Heimari alkaa. Näin päivä on nätti, vaikka tuuleekin välillä vähän kovin. Olenpahan nyt sitten, niin kuin tälläkin hetkellä, tämän kesän ensimmäiset, on semmonen neitsytreissu. Kaikki on tämän kesän ensimmäisiä. Luonnolliset aallot. Okei, tuo aallon korkeus on varmaan juman kautta, jos sentti tai 2 senttiä on, niin hyvä on. No on se nyt aaltoa kuitenkin. Muistii itselle. Sitten kun mä saan selvitettyä, että mikä ton saaren nimi on, niin sitä melkein vastapäätä on piirretty Kallioniemet. Siellä pääsee rantaan. Muutin suunnitelmieni. Mä mekkään sinne saareen. Tää kallion syrjä näyttää sopivalta paikkaa jäädä istumaan ja syömään eväitä. Toinen syy oli se, että mä jätän sen saaren johonkin toiseen kertaan. Tähän aikaan vuodesta se on asumaton pieni saari ja kaislikkoja ja muuta ympäri, niin siellä on todennäköisesti vakituisia. Siellä on kesäasukkaita, valkovoittoisia ja muita niin paljon, että. Mä niitä viitti mennä kiusaamaan. Voi sitä olla huonompiakin taukopaikkoja ja joskus ollutkin. No, vesi on vähän sottaisen näköistä, mutta se nyt on joka paikassa. Oi että. Ei tää hullumpi harrastus ole. Tuolta ei ole se kaiken näköistä. Eväät en tehnyt. Ripsejä, ediä, kahvia, suklaata. Siinä sitä on. Ja noita sitten. No okei, tuo maisema voisi olla parempi, mutta voisi se olla sekin huono. Tuohonkin rantaan on ihan kiva omalla tavallaan niin tulla taukoon pitämään. Jos tuuli ei se nyt sopii. No, nyt on niin heikko tuulenvire, että itse asiassa se helpottaisi vaan elämää. Mutta toi missä mä olin syömässä, niin se on kohtuullisen hyvin suolassa. Jopa joo. Lähtis takaisin kotiin ja päin. Mä tykkään edelleenkin Kalliosta.
Nopea kelluva paussi. Jos menis vähän syrjään, mulla on semmonen tunne, että sieltä tulee vesiskootteri. Hiljentää sentään kohdalla. Sekin on ihan nätti. Menee ohi. Sitten ei ole tuossa mun edellisestä paussista 20 minuuttiakaan vielä. Mä olin siinä vaiheessa tullut joku 1,5 tuntia. Oli janoja ja teki mieli tupakkaa. Tästä on joku 4 kilsaa kotiin, että periaatteessa mä voisin jatkaa tästä samaa soittoa, mutta mä olen nyt sit tunti 40 noin, tunti 50 istunut perseellä, niin mä haluan oikaista jalkani. On kotiin sitten 4 kilometriä tai ei. Sitten toinen on se, että tuo aurinko rupeaa häipymään tonne puitten taakse. Rupeaa tulemaan pikkasen vilppuja. Heittää pitkän ihanen päälle. Sitten on mikä kolmas vielä asia. Tästä nyt viimeisen puolen tunnin aikaa varpaat ruvennut palelemaan. Mikä on sinänsä mielenkiintoista. Tää nyt mikään kylmä ole. Silti. Mä olin kaukaa viisas. Mulla on neopreenitossut mukaan. Jospa. Nekin nyt sitten vaikka vaihtais jalkaa. Menee kai sua hemmettiin. Muut vesikukkaset on suojautuu kolma siinä suhteessa, että niitä ei saisi kiusata. Mutta mulla on semmonen tunne, että jos mä melon niitten kasvustojen läpi, niin mä teen niille vähemmän kiusaa kuin mitä myrskyt ja kovat tuulet. Ai minkä takia paleli varpaat? No, kai tää näkyy kamerassa, näkyy varmaan. Nämä on tämmöiset uimatossut, ostettu Tokmannista, maksoi muistaakseni 5. Tämmönen bitumipohjainen tai tapainen pohja ja reiälistä, mitä liian keinokuitua. Nämä on ihan märät. Normi kesäaikaa, lämpimäaikaa, nämä kuivuu heti jalkaan. Tämmöinen illalla ei enää kuivukaan. Nämä on ihan helvetin kylmät. Nyt on sitten neopreenin jalassa. Unohdin yhden pikkujutun. Mulla on normaalisti sellaiset ihan ohkaiset kesäsukat mukana, koska, no okei, siis onhan mulla pyyhe, mutta ei jalkoi saa ihan kuivaksi pyyhkeä. Niin. En tainnut ymmärtää. Ole sinä, Siri, hiljaa, et sä ymmärrä mistään mitään. Niin. Neopreeni on pirun hankala saada kosteisiin jalkoihin, joten mulla on semmoset ohkaiset kesäsukat. Vetää ne jalkaan, niin sen jälkeen menee neopreenit koipiin. Hoho. En ehdi kotiin ennen kuin aurinko laskee. Että on rauhallisen nättiä taas. Puuvillapaita päällä. Ei saa pistää meloja puuvillaa päälle. No ei saa, ei. Ihan oikeesti tämmöisellä kelillä, missä kohtaa mä meinaan kastaa itteni. En todellakaan missään kohtaa. Puuvilla lämmittää kohtuullisen hyvin. No tietysti voisi olla jotain pahuksen alpakkakameli, mut ei mulla sellaisia ole rahaa. Ne maksaa ihan törkeän paljon. Voi varmaan olla ihan hyviäkin, en mä sitä sano, mutta jos mä yhden alpakkapohjaisen hinnalla ostan 30 puuvillapaitaa, niin kyllähän se pistää miettimään. Tästä mä nyt sitten tänään meni. Kilometrejä tuli ihan kiitettävästi.
vaikka oli pikkasen tuulta, niin ja melonta oli pikkasen tahmeet alkuun, niin ei siinä silti ollut mitään ihmeellistä. Löysin hyvän eväspaikan ja näin kalasääskeen ja näin merikotka. Ja saa haistella iltamelontaa tai siis myöhäisillan alkuyön hajuja. Tämä hajumaailma on täysin toisen näköinen tähän aikaan kuin mitä se on päivällä. Mitä muuta. Sain juorua vieraan ihmisen kanssa hetken aikaa. Ei ollut turhan paljon veneliikennettä. Ja yksi vesiskootteri, mutta keikuski oli ihan kohtelias. Ei siitä mitään. Kyllä varmaan jotain kakkaa pitäisi löytää tästä melonnasta. No en löydä. Tää oli itse asiassa vaihteen vuoksi ihan miellyttävä kokemus. Nyt vielä kun selviää housut kuivana tosta viimeisestä maihin noususta. Ja en saa sydäriä, kun kiskon tätä kajakkia pahuksen penkkaa ylös. Niin kaikki on loppujen lopuksi ihan jumalattoman hienosti. Rupeaa olemaan, mitä se nyt on jo, se on jo yli 11. En mä kyllä vielä nukuta. Ei, kun mä miettisin vaan sitä, että mulla on sintonikainekset kotona. Pitäisikö tehdä tuollainen niin kuin päivän kruunaamiseksi itselleen yömyssy. Ei olisi ollenkaan huono ajatus. Joo. Jostain tästä välissä se sitten menee. Viimeksi jotkut itikat söi mut koivet kohtuullisesti. Varmaan taas pikkasen lauta. Elämisen ranta. Ei sun pitänyt ollenkaan se keula siihen nousta, kun menettä. Nyt meni tähtäys pikkasen vihreä. No voi jumala, mitä luovitus pystyy enää edes melomaan. Saadaan tietysti vedetty itseäni tästä normikosta, mitä se on, jotain se on. No ole vaikka siinä. Viimeksi mä vaan nappasin nokkosista kiinni.